Moikka kaikille! Nyt askarrellaan semmoinen puristeltava kuro. Siihen tarvii paperin. Siinä piirretään se kuromi. Sitten se väritetään. Eli nyt on mustalla väritetty. Sitten se leikataan ja tehdään 2 tämmöistä. Eli nyt se on leikattu ja niitä on 2. Me liimataan ne yhteen. Nyt tuo reuna on liimattu. Jätettiin tämmönen pieni rakko, niin sinne laitetaan pumpulia. No niin, sitten sinne laitetaan pumpulia. Nyt siellä on pumpulit, niin se liimataan kiinni. No niin, nyt on valmis. Nyt se on ihana puristeltava. Valmista. Ja painakaa tosta ja tosta. Hei hei!